Kuvittele tämä. Aloitat aamusi tutulla rutiinilla, keität kukin kahvia ja otat jääkaapista kananmunan valmistettavaksi horkulliseksi aamiaiseksi. Mutta oletko koskaan miettinyt, voiko tämä päivittäinen valinta olla haitallista terveydellesi? Monet meistä ajattelevat, että kananmunat ovat pelkästään terveellisiä, ne ovathan täynnä proteiinia, vitamiineja ja terveellisiä rasvoja. Mutta tiesitkö, että tietyt virheet kananmunien säilytyksessä, valmistuksessa ja kulutuksessa voivat muuttaa ne huomaamatta epäterveellisiksi, erityisesti iäkkäämmille ihmisille? Kuvitellaan hetki toisenlainen tilanne. Olet syönyt kananmunia koko elämäsi, mutta viime aikoina olet kärsinyt ruoansulatusvaivoista, väsymyksestä tai jopa koonneista kolesteroliarvoista. Voisiko se piillä tavoissasi käsitellä ja syödä kananmunia? Jos olet yli 60-vuotias, kehosi ei enää käsittele ravintoaineita samalla tavalla kuin nuorempana, ja tietyt kananmuniin liittyvät virheet voivat altistaa sinut terveysriskeille, joista et ole aiemmin tullut ajatelleeksi. Mutta älä huoli. Tänään pureudumme syvälle kananmunien maailmaan ja paljastamme yleisimmät virheet, joita monet tekevät ja jotka voivat tehdä kananmunista yllättävän epäterveellisiä erityisesti ikääntyneille. Kananmunat ovat yksi ravinteikkaimmista ruoka-aineista, mutta vain jos niitä käsitellään oikein. Väärät tavat voivat pilata niiden terveysvaikutukset erityisesti senioreille. Oletko valmis oppimaan, miten saat kananmunista kaiken hyödyn ilman riskejä? Katsotaan tarkemmin. Kananmunien väärä säilytys voi tehdä niistä epäterveellisiä. Kananmunien säilyttäminen oikein on ensiarvoisen tärkeää, erityisesti ikääntyneille, joiden vastustuskyky ei ole enää yhtä vahvakin nuorempina vuosina. Monet tekevät virheen säilyttämällä kananmunia huoneen lämmössä tai jääkaapin ovessa, mikä voi nopeuttaa niiden pilaantumista ja lisätä haitallisten bakteerien, kuten salmonellan, kasvua. Erityisesti jääkaapin ovi on huono säilytyspaikka, koska se altistuu jatkuville lämpötilavaihteluille jokaisen ovenavauksen yhteydessä. Tämä voi vaikuttaa munien rakenteeseen, makuun ja ennen kaikkea turvallisuuteen. Paras tapa varmistaa kananmunien tuoruus ja turvallisuus on pitää ne alkuperäisessä pakkauksessaan jääkaapin kylmimmässä osassa, jossa lämpötila pysyy tasaisena. Alkuperäinen pakkaus ei ole vain käytännöllinen, vaan se suojaa munia myös hajuilta ja kosteilta, jotka voivat vaikuttaa niiden laatuun. Lisäksi monet eivät tiedä, että kananmunin kuori on huokoinen ja voi imeä itsensä jääkaapissa olevia hajuja, mikä voi muuttaa niiden makua epämiellyttäväksi. Toinen yleinen virhe on kananmunien peseminen ennen säilytystä. Vaikka saattaisi tuntua hygieeniseltä pestä munat ennen jääkaappiin laittamista, tämä voi itse asiassa tehdä niistä alttiimpia bakteerikontaminaatiolle. Munankuori on luonnostaan suojattu ohuella kalvolla, joka estää bakteerien pääsyn sisään. Pesemällä munat tämä suojakerros poistuu, jolloin haitalliset mikrobit voivat helpommin tunkeutua kuoren läpi ja saastuttaa munan sisällön. Lisäksi on tärkeää muistaa, että kananmunilla on säilyvyysaika, eikä niitä tulisi keittää vanhentuneena. Helppo tapa tarkistaa kananmunien tuoruus on tehdä vesitesti. Teitä kuuluu kylmälle vedelle ja laita muna sinne. Jos se toinuu kohjaan ja pysyy vaakatasossa, se on tuore. Jos se nousee hieman ylöspäin, mutta ei kellu, se kannattaa keittää pian. Mutta jos muna kelluu veden kinnalla, se on vanha ja tulee heittää pois, sillä sen sisälle on muodostunut kaasuja, jotka kertovat pilaantumisesta. Säilyttämällä kananmunat oikein voit varmistaa niiden turvallisuuden ja ravintoarvojen säilymisen. Tämä on erityisen tärkeää senioreille, sillä ruoansulatusjärjestelmä ei välttämättä enää toimi yhtä tehokkaasti kuin nuoremmilla, ja huonosti säilytetyt kananmunat voivat aiheuttaa ruoansulatusvaivoja tai jopa vakavampia infektioita. Raakojen kananmunien syöminen piilevä terveysriski senioreille. Monet terveysintoilijat vannovat raakakananmunien nimeen, sillä niiden uskotaan sisältävän enemmän ravinteita kuin kypsennetyt versiot. Proteiinipertelot, kotitekoiset majoneesit ja jopa perinteiset jälkiruuat, kuten tiramisu, voivat sisältää raakoja kananmunia. Kuitenkin iäkkäälle ihmiselle tämä tapa voi olla yllättävän vaarallinen. Raoissa kananmunissa voi piillä salmonella-bakteeri, joka voi aiheuttaa vakavia ruokamyrkytyksiä.
Nuoremmilla ihmisillä elimistö kystyy usein torjumaan lievät bakteeriinjektiot, mutta ikääntyessä immuunijärjestelmä heikkenee, mikä voi tehdä jopa pienistä injektioista vakavia. Salmonelloinjektio voi aiheuttaa korkeaa kuumetta, vatsakramppeja, pahoinvointia ja voimakasta ripulia, mikä voi johtaa nestehukkaan erityisen vaaralliseen tilaan senioreille. Lisäksi pitkäaikainen sairastuminen voi heikentää ruokahalua ja johtaa aliravitsemukseen, mikä on jo valmiiksi monen vanhuksen haaste. On myös hyvä muistaa, että kananmunan kuori ei aina näytä likaiselta tai rikkinäiseltä, vaikka se kantaisikin bakteereita. Itse asiassa salmonellaa voi olla jopa täysin ehjän ja tuhtaan näköisessä munassa, sillä bakteeri voi piillä munan sisälle jo ennen kuin se on edes kuoriutunut. Turvallisin tapa välttää nämä riskit on varmistaa, että kananmunat kypsennetään kunnolla. Täysin kypsennetty muna, jossa sekä valkuainen että keltuainen ovat kiinteitä, on paras vaihtoehto ikääntyneelle. Jos haluat silti keittää raakoja kananmunia esimerkiksi leivonnassa, valitse pasteroidut kananmunat, joissa mahdolliset haitalliset bakteerit on tuhottu hellevoraisen lämmön avulla. Muista myös aina pestä kädet kananmunien käsittelyn jälkeen, sillä bakteerit voivat levitä helposti myös työvälineisiin ja keittiönkintoihin. Kun kananmunia käsitellään huolellisesti ja nautitaan oikein valmistettuina, ne voivat tarjota valtavan määrän ravintoaineita ilman turhia terveysriskejä. Pienellä varovaisuudella varmistat, että kananmunien hyödyt pysyvät mukana ruokavaliosasi ilman huolta sairastumisesta. Liiallinen kaistaminen ja kovaksi keittäminen miksi kananmunien valmistusta ratkaisee. Kananmunien terveellisyys ei määräydy pelkästään niiden ravintosisällön perusteella, vaan myös sillä, miten ne valmistetaan, on suuri merkitys. Monet ihmiset kaistavat kananmunansa runsaassa öljyssä tai voissa, mikä lisää tuoreaa täyttyneen rasvan ja kalorien määrää. Lisäksi korkeassa lämpötilassa kaistaminen voi muuttaa kananmunan rakenteen ja aiheuttaa hapettuneen kolesterolin muodostumista, mikä voi pitkällä aikavälillä lisätä sydän- ja verisuonitautien riskiä. Toinen yleinen virhe on kananmunien keittäminen liian kovaksi. Kun kananmuna kiehuu liian pitkään, keltuaisen ympärille voi muodostua vihertävän harmaa kerros, joka johtuu rikkiyhdisteiden ja roudan reaktiosta. Vaikka tämä ei ole vaarallista, se on merkki ravinteiden osittaisesta hajoamisesta. Lisäksi kovaksi keitetyt kananmunat voivat olla vaikeammin sulavia, mikä voi aiheuttaa ruoansulatusvaivoja erityisesti iäkkäälle ihmisille, joiden suoliston toiminta voi olla hidastunut. Tareat valmistustavat kananmunille ovat lempeät ja matalalempoiset kypsennystavat, kuten houduttaminen, kevyesti kaistaminen tai höyryttäminen. Esimerkiksi keittämällä kananmunat 7–9 minuuttia saat täydellisesti kypsyneen mutta vielä pehmeän keltuaisen, joka säilyttää paremmin arvokkaat ravintoaineet. Keistäessäsi kananmunia keitä mieluummin vähän öljyä tai voita ja vältä liian korkeaa lämpötilaa, jotta kananmunan proteiinit säilyvät paremmin ja vältät haitallisten yhdisteiden syntymisen. Tärkeintä on muistaa, että kananmunien terveyshyödyt riippuvat paljon siitä, miten ne valmistetaan. Liiallinen kaistaminen ja ylikutsentaminen voi vähentää niiden ravintoarvoa ja tehdä niistä vaikeammin sulavia, mikä ei ole ihanteellista erityisesti ikääntyneille, joiden ruoansulatus saattaa olla herkempi. Pienellä muutoksella valmistusta voit nauttia kananmunista terveellisemmin ja varmistaa, että saat niistä kaiken mahdollisen hyödyn ilman turhia haittavaikutuksia. Kananmunien yhdistäminen epäterveellisiin lisukkeisiin näkymätön terveysriski. Kananmunat itsessään ovat terveellinen ja ravinteikas valinta, mutta niiden seuraksi valitut lisukkeet voivat muuttaa niiden terveysvaikutuksia merkittävästi, usein huomaamatta. Monet ihmiset, erityisesti iäkkäämmät, ovat tottuneet nauttimaan kananmunia perinteisillä tavoilla, kuten kaistettuina voissa ja tarjoiltuna tekonen, makkaroiden tai runsassuolaisten juustojen kanssa. Vaikka tämä yhdistelmä voi maistua herkulliselta, se voi samalla lisätä kehon rasvaa ja solakiermaa, mikä puolestaan kasvattaa riskiä korkeaan verenpaineeseen, koneisiin kolesterolitasoihin ja sydän- ja verisuonisairauksiin ongelmiin, jotka ovat erityisen yleisiä senioriväestössä.
Vielä yksi pieluvaara piilee valmismajoneesissa ja muissa kananmunatohjaisissa kastikkeissa, joita monet keittävät esimerkiksi kananmunaleipien tai salaattien höysteinä. Nämä tuotteet sisältävät usein runsaasti tiedyttynyttä rasvaa, sokeria ja lisäaineita, jotka voivat rasittaa elimistöjä ja lisätä tulehdustilaa kehossa. Pienillä, arkisilla valinnoilla onkin suuri merkitys pitkällä aikavälillä. Esimerkiksi majoneesin korvaaminen luonnonjogurttitohjaisella kastikkeella tai avokadolla voi tehdä valtavan eron terveyden kannalta. Parempia vaihtoehtoja kananmunien lisukkeiksi ovat esimerkiksi tuoreet kasvikset, täysjyväleipä tai kevyet kasvitohjaiset levitteet, kuten hummus tai avokado. Näin kananmunien terveysvaikutukset pysyvät optimaalisina ja samalla saat ruokavaliosi lisää kuutuja, vitamiineja ja hyviä rasvoja, jotka tukevat sydämen ja aivojen hyvinvointia. Pienellä muutoksella voi olla suuri vaikutus ja oikealla lisukkeella kananmunista voi saada irti kaiken niiden tarjoaman hyödyn ilman piileviä terveysriskejä. Munien liiallinen kulutus voiko terveellisestä ruoka-aineesta tulla haitallinen. Kananmunat ovat erinomainen proteiinin, terveellisten rasvojen ja vitamiinien lähde, mutta kuten kaikessa ravinnossa, myös niiden kohdalla kohtuus on avainasemassa. Monille kananmunat ovat helppo ja ravitseva osa päivittäistä ruokavaliota, mutta niiden liiallinen kulutus voi aiheuttaa haittavaikutuksia erityisesti ikääntyneille. Vaikka kananmunien sisältämä kolesteroli ei ole yhtä haitallista kuin aiemmin luultiin, on silti tärkeää tarkkailla niiden määrän, erityisesti jos veren kolesterolitasot ovat jo ennestään koholla tai jos henkilöllä on sydän- ja verisuonisairauksien riskitekijöitä. Useimmat asiantuntijat suosittelevat, että terveet oikeiset voivat nauttia noin 3-7 kananmunaa viikossa ilman huolta terveyshaitoista. Kuitenkin liiallinen päivittäinen kulutus voi johtaa rasvan ja kalorimäärän nousuun, mikä saattaa ajan myötä aiheuttaa painoneisua ja lisätä sydän- ja verisuonitautien riskiä. Erityisesti iäkkäämkin henkilöiden tulisi kiinnittää huomiota myös siihen, kuinka kananmunia valmistetaan ja millaisessa yhteydessä niitä syödään. Jos kananmunia nautitaan jatkuvasti voissa kaistettuna tai yhdistettuna epäterveellisiin rasvoihin ja prosessoituihin elintarvikkeisiin, niiden hyödyt voivat kääntyä haittapuoliksi. Toinen merkittävä asia, joka liittyy kananmunien liialliseen syömiseen, on niiden vaikutus ruoansulatukseen. Joillekin ihmisille kananmunat voivat aiheuttaa ummetusta tai ruoansulatusvaivoja, erityisesti jos ruokavaliossa on muuten vähän kuitua. Siksi on tärkeää pitää ruokavalio monipuolisena ja sisällyttää siihen myös monta proteiinilähteitä, kuten kalaa, talkokasveja ja vähärasvaista lihaa. Vaikka kananmunat ovat täynnä ravinteita ja voivat olla erinomainen osa terveellistä ruokavaliota, niitä ei kannata syödä kohtuuttomasti. Kehon tarpeet vaihtelevat yksilöllisesti, ja paras tapa löytää itselle sopiva kananmunien määrä on kuunnella omaa kehoa ja mahdollisuuksien mukaan keskustella asiasta lääkärin tai ravitsemusterapeutin kanssa. Näin kananmunista voi nauttia turvallisesti ja terveellisesti ilman turhia riskejä. Vanhentuneiden kananmunien keitto voi aiheuttaa terveysriskejä. Monet ihmiset eivät kiinnitä tarpeeksi huomiota kananmunien tuoruuteen, vaikka sillä on suora vaikutus terveyteen. Vanhentuneet kananmunat voivat sisältää haitallisia bakteereja, kuten salmonellaa, jotka aiheuttavat vakavia ruoansulatusongelmia, kuten pahoinvointia, oksentelua ja ripulia. Erityisesti iäkkäillä ihmisillä, joiden immuunijärjestelmä ei ole enää yhtä vahva kuin nuorempana, ruokamyrkytys voi johtaa vakaviin komplikaatioihin, kuten kuovumiseen tai jopa sairaalahoitoon. Siksi on tärkeää olla tarkkana kananmunin viimeisen keittopäivän kanssa ja osata tunnistaa pilaantuneen munan merkit. Helppo tapa varmistaa kananmunan tuoruus on tehdä veteen upotustesti. Teitä kuuluu kylmällä vedellä ja laita kananmuna siihen, jos se asuu tohjalla vaakatasossa, se on tuore ja turvallinen syödä. Jos se nousee hieman kystyyn, se on vanhempi, mutta sitä voi vielä keittää esimerkiksi leivonnassa. Sen sijaan, jos muna kelluu veden kinnalle, se on pilaantunut ja tulisi heittää pois välittömästi. Tämä johtuu siitä, että vanhentuessaan kananmunan sisään kertyy kaasuja, jotka keventävät sen painoa ja saavat sen kellumaan.
Toisinaan myös hajut voivat paljastaa munan pilaantumisen, jos kuoren rikkomisen jälkeen munasta nousee voimakas, epämiellyttävä haju, sitä ei missään nimessä pidä syödä. Vaikka kananmunat säilyvät jääkaapissa pitkään, niiden laatu heikkenee ajan myötä. Munien proteiinikoostumus muuttuu ja niiden ravintoarvo voi laskea, mikä tekee niistä vähemmän hyödyllisiä ikääntyneille, jotka tarvitsevat laadukasta ravintoa lihasmassan ja yleisen hyvinvoinnin ylläpitämiseksi. Lisäksi vanhentuneet munat voivat muuttaa ruoan makua ja rakennetta, mikä vaikuttaa aterian nautittavuuteen. Jotta kananmunat säilyisivät mahdollisimman pitkään hyvinä, ne kannattaa säilyttää alkuperäisessä pakkauksessaan jääkaapin kylmimmässä osassa ja keittää niitä säännöllisesti, jotta ne eivät jää vahingossa liian pitkäksi aikaa kaappiin. Turvallisuuden varmistamiseksi kannattaa aina ostaa kananmunia luotettavista lähteistä ja suosia mahdollisuuksien mukaan tuoreita, paikallisia tuotteita. Kuoren rikkominen likaisella käsillä tai likaiselle pinnalle. Kananmunan kuori voi näyttää tuhtaalta, mutta todellisuudessa siinä voi olla näkymättömiä bakteereita ja muita epätuhtauksia, jotka voivat päätyä suoraan ruokaan, jos munan rikkomiseen ei kiinnitetä huomiota. Salmonella ja muut haitalliset bakteerit voivat elää kananmunan kinnalla ja siirtyä munan sisälle, jos kuori rikotaan likaiselle leikkuulan alle, podelle tai pesemättömillä käsillä. Monet ihmiset eivät tiedä, että kananmunien peseminen vedellä ennen keittiöä voi jopa taentaa tilannetta. Peseminen voi heikentää munan luonnollista suojakerrosta ja helpottaa bakteerien tunkeutumista sisälle huokosten kautta. Todas tätä varmistaa kananmunien turvallinen käsittely on pestä kädet huolellisesti ennen ja jälkeen kananmunien koskettamisen. Keitä aina tuhdasta kulhua tai tasaista pintaa munan rikkomiseen ja vältä sitä, että kuoren taloset päätyvät ruokaan. Jos kananmunan kuori rikkoutuu vahingossa jääkaapissa tai kaaptakassissa, älä keitä sitä, koska bakteerit ovat jo voineet levitä sisälle. Lisäksi, jos rikot munan astiaan, muista pestä astia lämpimällä vedellä ja tiskiaineella ennen seuraavan munan rikkomista, jotta estät ristikontaminaation. Erityisesti ikääntyneiden on syytä olla tarkkana kananmunien hygienian kanssa, sillä heikentynyt immuunijärjestelmä voi tehdä heistä alttiimpia ruokamyrkytyksille. Yksi huolimattomasti käsitelty kananmuna voi aiheuttaa vakavia ruoansulatusongelmia, kuten ripulia, oksentelua ja vatsakipuja, jotka voivat johtaa nestehukkaan ja heikentää kehon yleiskuntoa. Siksi kananmunien turvallinen käsittely ei ole vain yksinkertainen keittiöhygienian sääntö, se on tärkeä askel kohti terveellisempää ja turvallisempaa ruokavaliota, erityisesti ikääntyneille. Yhteenveto. Kananmunat ovat loistava ravintoaineiden lähde, ja ne voivat tarjota senioreille monia terveyshyötyjä, mutta vain, jos niitä käsitellään oikein. Monet eivät tule ajatelleeksi, kuinka pienetkin virheet, kuten väärä säilytys, huolimaton valmistusta tai epäterveellisten lisukkeiden käyttö, voivat tehdä kananmunista jopa haitallisia terveydelle. Erityisesti iäkkäämmille ihmisille, joiden ruoansulatus ja immuunijärjestelmä eivät ole enää yhtä vahvoja kuin nuoremmilla, on tärkeää kiinnittää huomiota kananmunien laatuun ja käsittelyyn. Vanhentuneet kananmunat voivat aiheuttaa ruoansulatusongelmia, liian kova kypsennys voi tuota tärkeitä ravintoaineita ja epäterveelliset lisukkeet voivat lisätä sydän- ja verisuonitautien riskiä. Kohtuus on avainasemassa, vaikka kananmunat ovat terveellisiä, niiden liiallinen kulutus voi vaikuttaa kolesterolitasoihin ja lisätä tiettyjä terveysriskejä. Todas tätä nauttia kananmunista on valmistaa ne hellevoraisesti, yhdistää ne terveellisiin lisukkeisiin, kuten vihanneksiin ja täysjyväviljaan, ja varmistaa, että ne ovat tuoreita ja hygienisesti käsiteltyjä. Kun kananmunia syödään oikein ja viisaasti, ne voivat olla erinomainen osa ikääntyneiden tasapainoista ja ravinteikasta ruokavaliota, tukien terveyttä, lihaskuntoa ja aivojen toimintaa vielä pitkälle eläkepäiviin asti. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos pidit tästä ja haluat lisää vinkkejä terveellisestä ruokavaliosta ja hyvinvoinnista, muista tykätä videosta ja tilata kanava. Jätä myös kommentti, syötkö itse kananmunia päivittäin vai harvemmin. Jo ennen kuin lähdet, muista, pienellä muutoksella voi olla suuri vaikutus terveyteesi. Nähdään seuraavassa videossa, pysy terveenä ja voi hyvin.